olen joutunut tässä sairastumiseni myötä niin entistä enempi kiinnittämään huomioon syömiseen ja ruokavalioon. Ja vähän tuossa reilu kuukausi sitten esittelin tuon mun aamupuuron mössöni juotavan sellaisen, niin sekin on vähän tässä saanut lisää täytettä. Mä tässä kertoilen kaikkea, mitä mun aamu tähän smoothiin tulee. Eli tässä mä on kuorin vähän tuoretta inkivääriä ja raastan sitä. Yleensä menee semmonen noin ruokalusikallinen joka aamu tuohon shakeriin sitä. Ja nimenomaan mä käytän tuon inkiväärin tuoreena, että en missään tapauksessa jauheena. Sitten mä laittelen siihen niin 1-2 valkosipulia. Pilkon ne pieniksi tolleen, vaikka kyllähän toi koneen ne murskaa siinä pyörittäessä sitten hyvin sinne nesteen sekaan. Lehtikaalia mä laitan kans yleensä, sitä mulla on tosi paljon vielä puutarhassa ja tuossa 2-3 viikon sisään keräillä ne talteen ja sitten pakastaa. Mä en yleensä lehtikaalia kuivaile. Tuon lehtikaalin mä silppuun tonne shakerin ja semmosenaan. Tosiaan melko paljon tavaraa tulee tähän mun aamujuomaan. Laitan kaurahiutaleita ihan reilusti sinne. Luomukaurahiutaleita käytän ilman muuta. Ja sitten se, että mä saan aamulla riittävästi valkuaista, niin mä käytän sitten tämmöstä heraproteiinijauhetta. Mulla oli aiempi pussilla sitä mansikan makusta ja nyt avasin tuossa just uuden pussi, joka on tällä kertaa vaniljan makuinen. Mä käytän joko maustamatonta tai sitten vanilja tai mansikan makusta. Tässä menee sitten niin kurpitsasiemeniä ja semmonen reilu ruokalusikallinen yleensä. En mä näitä sen kummemmin mittaile näitä tarpeita ja sit laitan myös samanmoisen määrän pellavan siemeniä. Tämä maapähkinä voi mulla ollut jo tosi kauan tuossa mun aamupuuro kautta aamujuomassa mukana, niin sitä menee reilu ruokalusikallinen ja samoin hunajaa menee semmonen noin ruokalusikallinen kanssa tuohon shakeriin sitten. Shakeriin ja eipä siitä oikeastaan enää muuta puutu kuin marjat ja katsotaan mitä marjoja nyt käteen sattuu kun pakkasta otan. Ahaa, no kurkumaa kuitenkin. Joo, kurkumaa mä oon käyttänyt kanssa tässä aamujuomassa, niin sitä kanssa semmonen noin ruokalusikallinen ja sitten tosiaan ne marjat, eli puolukkaa menee tänä aamuna. Jonkun verran siitä mä pussitin puolukat melkein suoraan poimurista, niin siellä on sitten kaikkia havunneuloja ja varvunlehtiä joukossa, niin pitää aina vähän näpillä niitä pois. Ja sitten musta herukkaa omasta puutarhasta, piti vähän kopsautella, että silloin kun keräsin, ne marjat oli aika kosteita, niin sitten jäätyvät semmoiseksi köntäksi tonne pakkaseen noihin pakastepusseihin. Mutta siinä on sitten toi mun aamujuoma tai aamupalaa, vettä jonkun verran sekaan ja sitten vaan koneessa.